Moi. On se hyvä, että meillä on täällä eduskunnassa tämmöinen käytäntö, että näin torstai-iltaisin, nyt on siis torstai-ilta, joudutaan BenTV tekemään poikkeuksellisesti torstaina, niin meillä on aina jonkun maakunnan tai joidenkin maakuntien ruokaa täällä niin kuin tarjolla. Nyt on nahkiaisia, niitä on Lapista ja Satakunnasta. Ja tämä on tosi hyvä käytäntö. Täällä on kaikkea hyvää, on kanaa, on kalaa, on kaiken maailman pullia. Ja tällä tavoin sitä kansanedustaja tutustuu laaja-alaisesti eri maakuntien ruokakulttuuriin. Ja se on kyllä tosi hyvä ja tärkeä juttu. Nyt on siis torstai-ilta ja tämä kannattaa nyt toistaa, koska menee vuorokausi ennen kuin tämä ajetaan ulos ja kukaan ei tiedä, mitä sinä aikana jo ehtii tapahtua. Tällä hetkellä Itämerellä kaasuputket räjähtelee. Itse olen täysin vakuuttunut, että se on Venäjän tekemisiä. Miksi Venäjä räjäyttelee omia putkiaan, sitä sopii ihmetellä, mutta ilmeisesti tarkoituksena on osoittaa Euroopan maille, että me pystytään tekemään mitä vaan, me pystytään räjäyttämään teidänkin putket ja kaapelit, jos me halutaan. Tarkoitus on tietysti luoda eripuraa Euroopan maiden kesken. Tarkoitus on nostaa kaasun hintaa. Tarkoitus on pelotella, uhkailla Eurooppaa. Eurooppa ei saa antaa periksi, länsi ei saa antaa periksi. Päinvastoin, annetaan lisää apua Ukrainalle, humanitaarista apua, taloudellista apua, sotilaallista apua. Putin on nyt sitten tehnyt ryöstöretkensä Ukrainaan ja sieltä muutama maakunta ollaan liittämässä Venäjään. Täysin tällaisia pelle-kansanäänestyksiä, täyttä sirkusta. Kysymys on se, että miten on mahdollista, että venäläiset hyväksyy tällaisen? Miten ne kannattaa tällaista? Enemmistö kuitenkin tuntuu kannattavan. Mä itse ajattelen, että mun sukupolven tuelle on luotu perusta jo neuvostoaikana. Neuvostoliiton aikana siellä päiväkodeissa, kouluissa, kaikkialla opetettiin tätä militarismia, opetettiin tätä suurvalta-ajattelua. Tällainen oli se rauhanvaltio, jota suomalaisetkin kommunistit ja rauhanpuolustajat kovasti kannattivat ja kehuivat. On se muuten mielenkiintoista ollut nähdä, että nekin entiset kommunistit, niin kuin Suomen rauhanpuolustajien puheenjohtaja Markku Kangaspuro tai entinen Vasemmistoliiton poliitikko Heikki Patomäki, jotka ovat vähintään ymmärtäneet, jos eivät tukeneet Putinia ja väittäneet, että kaikki johtuu Natosta, nekin ovat joutuneet viime aikoina mediassa esiintyessään ottamaan etäisyyttä Putinin politiikkaan, koska kuka järkevä ihminen voi kannattaa tällaisia ryöstöretkiä, tällaista imperialismia, mitä Neuvostoliiton presidentti Putin, sanoin tarkoituksella Neuvostoliitto, kun samanlaista se touhu on nykyään, niin tekee Ukrainassa. Sitä vaan toivoo, että nämä maat, jotka kuitenkin jollain tavoin tukee tai ymmärtää Venäjää, jolla on merkitystä, niin kuin Kiina ja Intia, että nekin ottaisi nyt näyttävästi ja konkreettisesti etäisyyttä tästä Venäjän aggressiosta, imperialismista, kauhistuttavasta naapurimaan valtaamisesta ja osien liittämisestä itseensä. Tänään torstaina hallitus sai vihdoin päätettyä, että venäläiset turistit eivät ole tervetulleita Suomeen, eivätkä Suomen kautta muihin Euroopan unionin maihin. 2 viikkoa hallitus vastasi meille kyselytunnilla, että tämmöiselle päätökselle ei ole oikeudellisia edellytyksiä. No, nyt oli. Tämä on aikamoinen oikeudellinen kuperkeikka, täyskäännös, ja osa toimittajista ja osa tutkijoista on sitä mieltä, että tämä ei ole kunniaksi oikeusvaltiolle. No, ei tämä hyvältä näytä, mutta ongelma ei ole se, että hallitus tällä tavoin kiepsautti kantansa uusiksi. Ongelma on se, että alun perin Suomessa tulkittiin tätä Schengen-säännöstöä tältä osin eri tavalla kuin muissa
Euroopan unionin maissa. Ongelma on alun perin juuri ollut nämä ylikireät tulkinnat, joista olen useasti puhunut. Mä otan siitä esimerkin. Nimittäin 16. elokuuta ulkoministeriössä tehtiin muistio Venäjältä Suomeen suuntautuvan matkailun rajoittaminen. Ja tämän muistion sivulla 6, niin väitetään, että me ei voida rajoittaa vain Venäjältä tulevaa matkailua, koska se on muka yhdenvertaisuusperiaatteen vastasta. Täällä lukee. Niin mistä tämmöisiä järjettömiä tulkintoja tulee? Tämmöisiä tulkintoja sitten hallitus saa eteensä. No, kyllä mä ymmärrän, että siellä poliitikot, jotka eivät ole juristeja, niin sitten epäröivät. Ongelma on näissä ylikireissä tulkinnoissa. Mistä tämmöistäkin keksitään? No, ilmeisesti tuolla kampuksilla tietyt valtiosääntöproffat näitä ylikireitä tulkintoja opettaa, ja sitten nämä virkamiehet, jotka on niitä oppeja siellä omaksuneet, niin sitten tämmöisiä tulkintoja edustavat. Hyvä, että hallitus teki tänään ratkaisun. Hyvä, jos nämä ylikireät tulkinnat pantaisiin nyt sivuun ja tulkittaisiin esimerkiksi unionin oikeutta suunnilleen samalla tavalla kuin muissakin unionin jäsenmaissa. Tämä oikeastaan tällä kertaa. Moikka! Jaha, mitäs syötäs? Nahkiaisia. Ei, hyvä, että löytyi kans jälkiruokaa. Eikö sulla mikään riitä?